jatkuu. Nyt ollaan Reikassa. Ja meillä on kuljettajana tänään. Tadaa! Tadaa! Tänäänkin. Niin, me saatiin kuski takaisin. Ei ne vienytkään sitä linnaan putkaan vankeuteen. Ei, mutta tuli sanktioita. Penalty. Joo. Eli kidutushuone on seuraava majapaikka. Joo. 36 € sakkoa, kun ei ole maksanut tietullia Bulgariassa 3 päivään. Niin meistä on napsittu kuvia rajalla ja ilmeisesti tuolla maantiellä jossain ja hotellihuoneesta ja Eli Bulgariassa ajaminen maksaa 10 € näiden poliisien mukaan. 10 € 7 päivää se lappu, mikä pitää ostaa huoltoasemalta tai jostain tullikopista tai jostain mistä tahansa. sen saa myös Tankkiasemilta saa ja mistä tahansa muualta. Ja siellä on elektroninen valvonta ja ne napsii kuvia. Ja jos sitten ei ole sitä tikettiä maksanut, kun on Bulgariassa, niin nehän nappasee sitten sinut. Tietenkin meidät nappasi just tästä, kun me oltiin menossa Kreikan rajalle, niin 10 metriä ennen rajaa, niin nappasivat vielä. Ei keritty livahtaa läpi. Mut onneksi on niin huono englannin kielen taito, että pysty selittämään poliiseille, että en ymmärrä englantia enkä ymmärrä järjestelmää. Saatiin sitten 36 € muistutus vain siitä. Eli se ei ole maksullinen tie, se ei ole moottoritie, vaan se on mikä tahansa tie Bulgarian rajojen Bulgarian rajojen sisällä, kun ajelet missä tahansa, niin heidän mukaansa. Heillä on kuvia sitten autossa, näyttivät, että täältä on oltu 3 päivää sitten ja tuolla on oltu jossain, mutta ei sitä toista kuvasta yöllä nähnyt, että ketä siinä oli tai mikä sen auton rekkari oli. Se olisi voinut ihan mikä tahansa kuva olla. Mutta sitten vielä kun olin maksanut sen penaltin siinä, niin sitten herra sanoi, että pitää ostaa vielä käteisellä 10 € tämän päivän tullilappu. Taisi mennä omaa kassaan. No, mutta niin oli kahvila vieressä. Niin oli kahvila vieressä, antaa poikien mennä sinne, että eihän toi nyt ollut iso tulli kuitenkaan. Jos ne saa yhdenkin montun sillä sakkorahalla täältä korjattua, niin hyvä niin. Hyvä niin, menee hyvää tarkoitukseen. Kyllä, aivan varmasti. Nyt tultiin Kreikan puolelle, ajattiin 5 metriä ja siellä oli puomi. Ja puomi oli alhaalla ja kun maksoi kassaa 2,35 €, niin puomi nousi, eli tulli oli maksettu. Vähän eri systeemi. Toi Bulgaria on osittain mysteeri ja osittain selvinnyt. Eli jos tuut Bulgariaan auton kanssa, niin helpoimmalla pääset, kun raja-asemalla on varmaan automaatti. Raja-asemalla vieressä tai huoltoasemalla tai missä tahansa, kun päivän aikana ostat sen tiketin, joka on voimassa sit vaikka viikon kerralla, asut viikon reissulla ja maksat sen 10 €, niin eipä tule epäselvyyksiä missään vaiheessa. Niin ja siis 36 € oli se sakko päivässä. Nyt hän otti siitä sen 1 päivän sakon. Niin, minä sain nyt ensikertalaisena, niin minä sain 1 päiväsakon, koska en ymmärtänyt englantia enkä sääntöä. Juurikin näin. Vihreät niityt. 9 astetta lämmintä. Viikko ajettu. Ensimmäisessä videossa sanoit Pärnuussa, että jos ei viikkoon ole lämmintä, lähdet takaisin Suomeen. Olisit toivonut, on vielä lunta maassa. Kiitos. Mutta näillä mennään. Ei Ajattelin käännytä. sitten niin helpolla päästä. Ihan käsittämätöntä. Siis tosi vaikea kuvata. Täällä on aika korkeat nämä reunukset, mutta niin kun heti rajakopit kun jäi taakse, niin alkoi sitten niin kun oliivipuut. Ja niitä on paljon. Ja tasasta. Ja tasasta. Joo. Tuo oliivipuitten määrä on aivan käsittämätön ja sit kun niitä värejä on kaivannut, niin tuo vihreä on niin kuin isolla veellä. Se on vihreä.
Kyllä. Nyt ollaan jo niillä asteilla, että niin kuin pärjää. Ja meille sanottiin silloin, kun me lähdettiin, että mitä järkeä on lähteä tammi- tai helmikuussa, kun täällä on kylmä. Ja mitä katso Suomen uutisia, niin siellä taitaa olla tällä hetkellä 25 astetta pakkasta meidän leveyspiireillä ja sähkö on 80 senttiä, että en tiedä oliko järkeä lähteä. Niin. Pieni vesisade ja moottoritie on kuuma. Kyllä tää ainakin minun sormissa tuntuu paljon paremmalta. No niin, autossa ei ollut lämmitys päälle jo moneen tuttuun. Niin, multakin oli joku autotonttu käynyt pyllyn lämmittimen sammuttamassa, herran jestas. Otetaan uusiksi. Kahville. Äskeisessä ei ollut kuin liittymiä sinne, tänne ja tuonne. Menitkö väärästä päästä? No vois siinä samalla näppärästi missään ei ollut kahvikupin. Oliko se oli vähän kulahtanut se kahvikupin merkki? Mä luulen, että olisiko vaan vanha merkki jäänyt paikallensa. Niin, se oli Vilenin baari. Vilenin baari oli jäänyt 3 motorin väliin. Kyllä. Mut nyt on hieno. Joo. Vettä satelee. Vettä satelee, mutta tuolla on hyvät pissikappaikat, joo. Aivan ihanan näköistä leipää. Ja sitten vähän säilykkeitä. Löydettiin tosi kiva kahvila. Ja täällä on sitten sitä niistä puista, mitä tossa on näkynyt koko ajan. Oliiviöljyä. Ne tekee mulle tuolla kahvia. Siinä saattaa kestää. Kahvitauko. Kyllä Kreikassa ymmärretään meikäläistä. Mm-hmm. Normikahvi. Rekkakuski kahvi. Iso meuppu. No niin, kahvilla käyty ja ennen kuin akku loppuu, niin vähän siitä porukkaa ja kahvin hinta oli 25 € turistihinta, mutta toisaalta siinä oli taas Kahveja oli 12. 12 kahvia. Eli tuo yksi veti semmosen oluttuopillisen kahvia tossa hörsäs 15 minuuttia ja sitten vielä hyvä. ja sitten vielä takeawayna toinen mokoma, litra kahvia. Mä otin ison kahvi, joka oli normaali motillinen ainoastaan. Sitten me saatiin sieltä semmonen jälkiruokajuttu siihen samaan. Jälkiruokalevy, missä oli 4 pientä pullaa ja juusto, piirakka ja joka oli älyttömän hyvä. siis kaikki oli hyvä, kaikki hyvä. Hintalaatuisuus oli ihan kohdallaan, mutta 2 pulloa vettä. ja tuore mehu, porkkana mehua ja matkaa vielä pussi pähkinöitä ja eihän se nyt ollut, ehkä se vähän turistilisää oli, mutta kyllä siinä oli arvokastakin tavaraa paljon. Mut se voi olla, että he oli vasta aloittelemassa, koska tässä on ihan koskematon bensa-aseman tankki mittarisysteemi just pihalla vielä paketissa. Niin se varmaan tulee ennen sesonkin. Täällä on yksi hotdogki, ei kun märkä koira, veddokki. No niin. Ja nyt alkaa akku loppumaan, meillä on vielä kamalaa, niin Kavala 50 kilometriä. Siellä olisi varmaan meidän yöpymispaikka. Kello on ton verran ja good night. Mitä sitä on Kreikassa pakko syödä? Yritä arvata. Tzatziki. Yes. Ja kreikkalainen salaatti. Ja ihan sama mitä syöt,
niin kaikissa tulee aina 3 kiloa leipää mukana. Ja taas toimii. Joo. Ei Minen on ensimmäinen, joka maistaa juustoa, koska jos se on Vuohesta kotoisin, niin se saattaa olla minun suussa semmonen vähän potkaseva. Se löytyi se seuraava matkailuauto. Se voi olla ihan kumman tahansa näköinen. Aika hieno. Paljon parempi kuin tuo meidän nykyinen vaihtoehto. Nyt on maha täynnä ja syöty. Jatketaanko matkaa? Tilaisit se lasku? Ei. Okei. Täällä alkaa jo vähän sen hämärtää. Me tehtiin tässä tänä päivänä jo 1 aikana semmonen päätös, että nyt aletaan etsimään meille yöpaikkaa. Kello on nyt kohta 6. Me vielä hieman etsimme. Just alettiin etsimään. On ollut vähän muuta. Ollut kiirettä. No tää on nyt se Frasna, mutta... No siellä on tämmönen kiva vuoristo kyllä. Niin tää oli just se 2 kerroksen. No niin sanoin, että tää on se 2 kerroksen. Se oli näin lähellä. Okay. Mutta ei täällä kyllä varmaan majapaikkaa ole. Enpäs tiedä. En oo kyllä sitä biitsiäkään nähnyt. Eikö biitsi jäi sen päätien toiselle puolelle? Okei. Aika pieni biitsi, jos ei se niinku vuorelta näy. Palmujahan täällä on ja oliivipuita. Tykkään. Sieltä löytyy Joniso. sauna. Sauna, massage. Täältä löytyy sellainen talo. Täällä on saksalaispariskunta, kreikkalaispariskunta. Ja tää on niinku... En minä tiedä niinku, mitä tästä talosta äärettömän mukavin, järjesti meille majoituksen. Ja täällä on pimeätä, tullaan huomenna kuvailemaan, mutta löydettiin hotelli, minne ei haluta lapsia eikä eläimiä. Että tää on niinku aikuisille suunnattu luksushotelli. Mut tullaan huomenna katsomaan, minkä näköinen tää on valon kanssa. 4 kissaa täällä kuitenkin on. Kelloaikaa oli aika paljon ja löydettiin nyt jotakin pientä. Varmaan huomenna kuvataan enemmän ja sitten selviää, että mikä homma tää oli. No niin, nyt tullaan tänne kämppään. Joo. Aika jees. Niin toiset tykkää, toiset ei. No Siis ei ole minun näköinen kyllä. 70 yö, koska meillä oli tämmönen välittäjä tuolta toisesta hotellista, jonka tuttu tää tietysti on. Ja täällä on makuuhuone 1. Makuuhuone 1. Vieraat tervetuloa. Kylpyhuone 1. Sitten First floor. ensimmäinen kerros portaat, mennään alas. Me luvattiin, että me ei tätä käyttöön kyllä tätä tokaa kerrosta. No ei meillä ole tarvetta. Mutta kylpyhuone 2. Kaikki vimpan päälle laitettu. Siis toki en tiedä, että onko lämmintä vettä suihkuissa, mutta on ihan viimeisen päälle. Makuuhuone 2. Tää nyt olisi sitten vieraitten. Me asutaan yläkerrassa itse. Ja makuuhuone 3. Ei kehtaa enää edes kuvata, on niin järkyttävä lukaali. Siis tää on
Kaksikerroksinen talo, jossa se omistaja asuu yläkerrassa. Ja yksinkertaisuudessaan niin ne vuokraa alakertaa perheille. Tää on jossain Airbnbissä tai Booking.comissa. Tän asunnon hinta on suurin piirtein 130 € niin kuin yö. Et eihän se nyt hirveän kallis ole suomalaisen hotellihintaansa nähden esimerkiksi. Ja myös saadaan niinku 70 yö. Mutta se oli ilmoittanut se meidän välittäjä Alma odottaa, että et tuu tänne hyppii näihin sohville kyllä. Niin se meidän välittäjä oli ilmoittanut, että me ollaan 7 päivää täällä. Ja ei olla. Niin sanoo, että me ollaan nyt 2 tai 3 päivää ja me lähtää sinne meidän seuraavaan kohteeseen ja sitten tullaan takaisin. Ei tulla. Toki pitää miettiä, nää haluaa niin kun maksun käteisenä. Eli ne vetää myös Booking.comin kautta sen ohi tai jostain muusta, että se on ihan ymmärrettävä. Välityspalkkiot on kovat ja sanoo, että jopa niin kuin perheiltä niin tämmöisen asunnon vuokra saattaa olla niin kuin 200kin useammalta henkilöltä. Ja kysyin, että halutaanko me maksaa 130, mä sanoin, että ei. Että meillä kelpaa se 70 vallan mainiosti. Me nyt vietetään pari päivää lomaa täällä. Tää on nyt meidän koti toistaiseksi. Näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Rantapolku tyhjältä näyttää. Tuuli hiljalleen hyräilee. Vain aallot airoja käyttää. Järven pinta